tuolla sosiaalisessa mediassa, kun sinä ja minäkin olemme Twitterissä tutustuneet ja seuranneet sitä touhua, mitä siellä on, niin tämä tällainen herännäisyys, tämä woke-ilmiö on hyvin mielenkiintoinen yhteiskunnallisesti. Mikä on sinun kantasi siihen, tai koko tähän liikehdintään, kun tulee tällainen uusi tiedostava porukka, joka näkee lähes kaikessa, jos ei nyt peräti aivan kaikessa tällaista suurta rakenteellisuutta ja järjestelmällisyyttä ja suunnitelmallisuutta tällaista, johon liittyy siis tähän ryhmään, tähän woke-ryhmään sellainen voimakas moraalismi myös ja pyrkimys siihen, että kaikkien ihmisten pitäisi käyttäytyä juuri sillä tavalla, kun heidän ideologiansa määrää, niin mikä sinun käsityksesi on tästä, että mikä on saanut tämän ilmiön aikaan? Tämä on aika iso kysymys. Jos vähän yrittää miettiä historiaa, niin onhan siinä jotain niin kuin ihmisessä on, että pyrkii löytämään tämmöisiä niin kuin isoja selittäviä tekijöitä, ja vertaukset uskontoon ei ole missään nimessä vääriä. Ajatellaan näitä, vaikka rakenteellista rasismia, niin sehän on eräänlainen God of the Gaps. Että kun ei ymmärretä jotakin asiaa, niin sitten halutaan selittää se tämmöisellä niin kuin isolla totuudella, mitä eihän sitä ei pysty niin kuin todistamaan vääräksi tavallaan. Että aina kun on jotakin selittämätöntä, niin sille sitten se automaattinen selitys on, jos on eroja lopputuloksissa, niin siihen keksitään selitys, olkoot sitten rasismi, seksismi, joku muu ismi. Ja tämmöiset väitteet tosiaan ei välttämättä kestä sitä kriittistä tarkastelua. Ihan niin kuin tilastollisessa mielessä, jos ajatellaan ihan esimerkiksi miesten ja naisten palkkatasa-arvoa, niin sehän ei ole niin, että tutkimuksessa päädytään siihen, että palkkasyrjintä on näin ja näin monta prosenttia, vaan se on, että näille eroille ei ole löytynyt selitystä. Ja se on aika iso ero. Kyllä. Juuri tämä moralistinen tiedostaminen, joka tässä woke-puritaaniporukassa on, niin sehän perustuu näin 60-luvun sen ajan edistyksellisiin, progressiivisiin, tällaisiin yhteiskunnallisiin, jopa vallankumouksellisiin teemoihin, että se juontaa sieltä Frankfurtin koulukunnan opeista ynnä muista tällaisista hyvin klassisista marksalais-freudilaisista lähteistä siis ammennetaan, ja siihen on yhdistynyt juuri tällainen voimakas vähemmistöjen puolustaminen, ja se myös oikeuttaa kohtelemaan ryhmiä eri tavalla. Eikö tämä kuitenkin juuri tämä, että sijoitellaan ihmiset tiukasti jonkin kategorioihin ryhmiin ja sitten näitä ryhmiä kohdellaan eri tavalla tai annetaan eri vapauksia jollekin vähemmistöryhmille, niin kuin vapaa-lippuja ja alennuskortteja, niin eikö se nimenomaan ole rasismia ja tällaista niin kuin ryhmien asettamista eriarvoisen asemaan? No siinä vaiheessa, kun tämmöisiä argumentteja alkaa tehdä, niin sitten määritellään sana rasismi uudestaan. Että se ei enää tarkoitakaan sitä, että vaikka esimerkiksi kohtelisi ihmisiä eri tavalla riippuen heidän etnisyydestä, vaan sitten siitä alkaa tulla tämmöinen valtahierarkia juttu, ja tämä nyt alkaa kuulostaa siltä 60-luvun aikaisempienkin ajatusten jatkumolta sitten. Et mulle on esimerkiksi sanottu, kun mä oon osallistunut rasismikeskusteluun, että mun täytyy tietää mun oma paikkani rasismikeskustelussa, koska mä oon valkoihonen. Että jotenkin tää oman paikkansa tietäminen kuulostaa jotenkin etäisesti tutulta viimeistään USAsta ja Bushista. Tämä retoriikka on tismalleen niin kuin samaa, mitä siihenkin aikaan on käytetty, niin se on kyllä oikeasti hyvin huolestuttava kehitys. Ja esimerkiksi brittikirjailija Douglas Murray on sanonut, että siis onhan se näin, että jos otetaan esimerkiksi rasismia, näitä ongelmiahan on ollut ja yhteiskunta on muuttunut aina inkrementaalisesti paremmaksi. Käytännössä toisen siis maailmansodan. tasa-arvoisemmaksi. Kyllä, siinä suhteessa. Ja näyttää siltä, että juna on jo saapumassa päätepysäkille, mutta sitten se ottaa hirveän vauhdin ja rysäyttää sieltä aseman läpi, seinän läpi, ja vaan niin kuin kaikki räjähtää säpäleiksi. Et mitä tässä on tapahtunut? Et me oltiin periaatteessa jo aika lähellä semmoista ikään kuin ideaaliyhteiskuntaa, että se on se yksilö, jolla on merkitystä. Ja mulla on tosiaan sen verran kansainvälistä taustaa, että olen koulusivistyksen saanut Saksassa kansainvälisessä koulussa. Meillä ei puhuttu rasismista kertaakaan. Meillä oli valehtelematta noin 100 eri maasta oli oppilaita, oli niin kuin ihan maa ja taivaan väliltä.
Se ei ollut mikään kysymys. Se ei ikinä vaan niin kuin noussut esille. Että ihmiset vaan oli. Se jotenkin, kun puhutaan niin kuin tämmöisestä, että mikä se yhteiskunta sitten olisi, missä ei ole rasismia, niin tämmöinen niin kuin antirasismi on mun mielestä aika paha asia, koska se jälleen kerran nostaa just sen ihonväri esimerkiksi siihen keskiöön, ja tässä tullaan siihen, että kuka sitten saa puhua ja mistäkin, ja luodaan jonkin sortin uhrihierarkioita ja näin poispäin, niin se ei niin kuin ole se keino, millä siihen päästään, millä päästään eroon niistä viimeisistä rippeistä, sitä epäoikeudenmukaisuutta, mitä yhteiskunnassa on. Kyllä olen tuosta täysin samaa mieltä. Tämä intersektionaalinen feminismi ja tämä yleensä tällainen niin kuin kategorinen tai tiukat kategoriat, joihin ihmisiä sitten luokitellaan eri perustein, niin sehän on nimenomaan klassisen liberalismin tätä yksilökeskeisyyttä vastustava kanta ja täysin päinvastainen sille vanhalle ja aidolle liberalismille, jota esimerkiksi sinä ja minä edustamme, että ihmisiä kohdellaan yksilönä välittämättä siitä, minkä näköisiä he ovat tai mikä heidän yhteiskunnallinen asemansa on tai onko heitä joskus sorrettu tai ei. Kaikkia luullakseni on joskus kohdeltu kaltoin, tai ainakin yritetty kohdella kaltoin, olivat he sitten mistä ihmisryhmästä tahansa. Siksi minusta on hyvin absurdia tämä nykyinen tällainen, jota voisi kutsua jopa maalliseksi uskonnoksi, että luokitellaan ihmiset vuohiin ja lampaisiin ja sitten heitä saa kohdella eri tavalla sen perusteella, että he esimerkiksi ovat pahoja näiden hyvien omasta näkökulmasta. Ja tähän liittyy mielestäni hyvin paljon tällaista kulttimaisuutta jopa ja tällaista tosiaan niin kuin maallista uskonnollisuutta, joka on ilmeisesti korvannut tällaisen vanhan traditionaalisen uskonnollisuuden. Esimerkiksi nyt Greta Thunbergista on tehty tällainen ilmastopyhimispyhä Greta Thunbergilainen. Aivan selkeästi. Häntä ei vielä kanonisoitu, kun ei saanut Nobelin rauhanpalkintoa. Aivan, se olisi ollut sit se niin kuin sädekehä sinne pyhimyksen pään päälle, mutta siis tällaisia voi niin kuin vähän jopa suu auki seurata, että voi että mihin tämä maailma on menossa, kun uskonnotkin ovat jo muuttuneet. Ja sitten kun siihen liittyy tällainen mediapaukutus ja rummutus, ja toimittajat lähtevät siihen mukaan ja sitten se johtaa siihen, että Greta Thunbergista ei saa edes sanoa mitään tällaista, mitä juuri äsken sanoin, että nyt minutkin varmaan sitten leimataan noidaksi ja aletaan noita jahtiin, jos joku nyt enää jaksaa tällaista vanhaa pappaa alkaa jahdata, mutta siis esimerkiksi Atte Kaleva, kun hän erehtyi tuossa, siitä on nyt yli vuosi, hän erehtyi tätä Gretaa jossain Twitter-keskustelussa hieman kritisoimaan tai tätä ilmiötä, joka tämän Gretan ympärillä pyörii, niin eikös hänetkin sitten leimattu setämieheksi ja pahaksi ihmiseksi. Ja tunnen Aten ja tiedän, että me molemmat ajattelemme, että Greta Thunberg on tässä nimenomaan uhri, että häntä käytetään hyväksi. Jotkut kyynisemmät manipulaattorit pyörittävät tätä touhua. Mitä mieltä sinä olet tästä, että jos yhdistetään tämä myös Extinction Rebellion tai elokapinaliikehdintä, niin tällaiset taustahahmot, jotka eivät tule julkisuuteen, tällaiset rahoittajat ja sponsorit ja tällaiset, niin miten sinä näet sen Greta Thunbergin ja yleensä tämän uuspuritanismin ja sekulaarin uskonnollisuuden näin tällaisessa kyynisemmässä valossa? Onhan se selvä, että jokuhan sitä touhua tosiaan niin kuin rahoittaa, että kun ollaan YK:ssa puhumassa ja matkataan ympäri maailmaa. En nyt muista, kuka siinä olisi taustalla, mutta onhan tämä tosiaan sanot aikaisemmin, että jonkin sortin maallistunut uskonto, niin halutaan sitten löytää jonkin sortin tämmöinen pyhimyshahmo. Ja mun nähdäkseni näihin niin kuin radikaaleimpiin ilmastoasioihin liittyy tämmöinen eräänlainen ajatus siitä, että pidättäydytään ruumiillisesta nautinnosta, jotta niin kuin tehdään hyvää ja sitä kautta saavutetaan valaistuminen, niin nämä alkaa ihan tosissaan kuulostamaan hyvinkin pitkälti samalta, että mitä on aikaisemmin paasattu puritaanit, kataarit Ranskassa usko tähän hyvin vahvasti. He kylläkin meni sitten asumaan linnaan vuoristoon, että meni sinne perustamaan oman kommuuninsa. Vihreät vetäytyvät vaan maaseudulle
jos heillä on varaa, ja monella heillä on varaa, heistä on varaa ostaa sieltä joku tällainen pientila. Kyllä, ja sitten siellä onhan siinä nyt tietenkin joitakin niin kuin voi ajatella positiivisia, vaikka pitää omia kanojaan tai niin kuin tämmöisiä, että niin kuin löytää sen luontoyhteyden sitä kautta, mutta ei niin kuin tämmöinen askeettisuus oikein, niin kuin käydään kylmässä suihkussa ja vältetään vaikka kaupallisia pesuaineita ja tämmöisiä asioita. Niin. Haistaan hieltä. Joo, tämä on kyllä näin mielenkiintoisen tekstin liittyen juuri tohon, että oli tämmöinen suihkuaktivisti, joka ei ollut käynyt suihkussa 5 vuoteen, ja hän sanoi, että tämä on hänen keinonsa taistella valkoisuutta vastaan, koska suihkussa käynti on valkoisuuden ominaisuus, ja käymällä suihkussa ottaa osaa valkoisen ylivallan toteutumiseen. Niin tämä on niinku niitä absurdien tasoja, minkä kanssa me ollaan tekemisissä tämän wokeismin kanssa. Että niinku ihan mikä tahansa hölynpöly suorastaan niinku menee läpi, kun vaan sanoo, että no hei, mä oon niinku teidän puolella, niin kun mä oon tätä patriarkaalista valkoista valtarakennetta vastaan, niin sillä nojalla pääsee mikä tahansa argumentti melkein läpi. Ja tästähän oli erittäin hyvä osoitus, onko siitä nyt muutama vuosi, kun tämä Peter Boghossianin ja James Lindsay ja Helen Pluckrosein ryhmä lähetti näitä erinäisiä artikkeleita erinäisiin feministijournaleihin. Ja ne meni kaikki läpi, vaikka yksi niistä oli periaatteessa Mein Kampf, mutta siinä oli vähän vaihdettu sanastoa, että se on niin kuin feministinen Mein Kampf. Ja siitä saatiin oikein suuret kehut, että tämä oli todella uraauurtavaa tutkimusta. Joo, se oli tämä Grievance Studies-huijaus ja olen huomannut, että sitäkin on nyt sitten moralisoitu ja paheksuttu, että se paljastettiin väärin tämä kyllä. tällainen postmoderni hölynpöly, joka siis liittyy tähän woke-tematiikkaan. Minähän olen Skeptikossa sitä ruotinut jo muistaakseni ensimmäisen kerran vuonna 2004, eli siitä on jo yli 16 vuotta aikaa, kun kirjoitin ensimmäisen artikkelin Skeptikkoon nimenomaan näistä feminismiin ja tällaiseen erilaiseen poliittisesti oikeaoppiseen ajatteluun liittyvistä akateemisista tuulahduksista. Tämähän on nimenomaan yliopistoilta lähtenyt tämä koko hullutus, jos käytetään tätä termiä, ja tällainen uskonnollisuus ja poliittisuus on hyvin vahvasti 60-luvulta alkaen asemoitunut sinne angloamerikkalaiseen yliopistoilmapiiriin ja tullut sieltä nyt sitten myös Suomeen, että en tiedä, onko täällä jo tällaisia esimerkiksi, että opetetaan mustien historiaa siitä mustien tällaisesta valehistoriallisesta näkökulmasta, pseudohistoriallisesta näkökulmasta. Esimerkiksi, että Beethoven olisi ollut afroamerikkalainen. Tällaisiahan on ihan vakavissaan akateemisessa maailmassa esitetty vain siksi, että saataisiin osoitettua, että myös mustat ovat korkeakulttuurisesti kykeneväistä porukkaa. Joten Sokrates ja Beethovenkin olivat silloin afroamerikkalaisia ja koko Egyptin kulttuuri perustui afroamerikkalaisuuteen. Tämä kuuluu tähän samaan teoriakokonaisuuteen, siis että tällaisia postmoderneja vaihtoehtohistorioita on yliopistolla ihan oikeasti opiskeltu ja opetettu. Feminismihan on akateeminen feminismi, tai nykyään se on kai sukupuolen tutkimus. Nimi vaihtuu sitä mukaan, kun kritiikki kovenee ehkä aiheesta. Olen itsekin sitä joskus todella kritisoinut jopa kirjan muodossa ystäväni Osmo Tammisalon kanssa, terveisiä Osmolle, jos satut katsomaan. Ja juuri tämä niin kuin tällainen moralismi, joka siihen liittyy, niin miten näet sen, uhkaako se sinun mielestäsi tieteen objektiivisuutta ja ylipäätään niin kuin tieteen uskottavuutta? 5 vuotta sitten mä olisin sanonut, että ei, mutta kyllä niin kuin kaikki varoitusmerkit on nyt ilmassa, että erinäiset järjestöt USAssa, matematiikan järjestö kertoo, että matematiikka on valkoisuutta, nämä on niin kuin sosiaalisia konstruktioita, 2+2 on 5. Sitten mennään ihan älyttömiin niin kuin effortteihin, että yritetään todistaa, että no itse asiassa meillä olisi olemassa niin kuin aksioomia, minkä perusteella me voidaan määritellä, että 2+2 on yhtä kuin 5. Mulle tulee mieleen yksi kirja, missä itse asiassa kyllä niin kuin tismalleen tätä tematiikkaa käsitellään, että montako sormea mulla on tässä pystyssä, niin kyllä se kyynikko voisi masentua tästä vähemmästäkin. Ja se, että Suomessakin yliopistoilla, Itä-Suomen yliopistolla on antirasismikurssi, Ruotsissa KTH olisiko ollut
tietotekniikan opiskelijoilla oli pakollinen kurssi kanditutkintoon, missä pitää reflektoida, että mitä valkoisuus on tuonut heille ja mitä niin kuin valkoinen etuoikeus on tuonut heille, niin mä näen tämän aika suurena uhkana, että ihan aidosti pyritään politisoimaan kaikki tiede. Mietitään tiedettä, okei, totta kai taloustieteessä mä oon ehkä tullut siihen lopputulokseen, että se on sellainen, että tehdään sellaiset oletukset, millä saadaan niihin omaan maailmankuvaan sopivia tuloksia välillä lievästi karrikoiden näin, mutta sitten on olemassa sellaisia asioita, mitkä ihan aidosti ei ole poliittisia. Todella paljon luonnontieteissä on semmoisia juttuja, missä niinku objektiivisuus on ihan niinku pitää paikkansa. Nykyään on jopa vihapuhetta sanoa, että sukupuoli on 2. Niin, no siihen voi, näin todellakin on. Siihen voi ehkä, että sukupuolia on 2,01, jos otetaan siis intersex huomioon siinä. Mutta se ei ole sukupuoli, vaan se on nimenomaan by definition inter. Eli siinä on molempien sukupuolien ominaisuuksia. Eli koko käsitehän olisi loogisesti mahdoton, jos sukupuolia ei olisi. Eli jos on olemassa intersukupuolia, niin loogisesti silloin on oltava olemassa 2 sukupuolta. Niiden välissä on sitten se inter, jossa on molempia. Tämä on tällaista ihan normaalia peruslogiikkaa, mikä ei kyllä siellä akateemisessa postmodernismissa ole mikään argumentti, koska siellä nimenomaan logiikka on tällaisen heteronormatiivisen valkoisen miehen sortava tai sortokeino, siis looginen ajattelu ja tieteellinen ajattelu. Niin, ja kyllä niin kuin se, että miten me tuotetaan tietoa, että niin kuin tämmöiset niin kuin perusteet, miten me testataan teorioita ja todetaan, että ne on totta, että nämä olisi osa jotain tämmöistä suurta niin kuin pahan suunnitelmaa, niin näiltä henkilöiltä niin kuin harvemmin he kuitenkaan pidättäytyy menemästä lentokoneeseen sillä nojalla, että no, nämä ei olekaan niin kuin objektiivisesti totta, nämä nostovoiman lait. Kyllä. Että kyllä he niin kuin sit kuitenkin aidosti he niin kuin luottaa vaikka lääketieteeseen ja näin, niin siinä on eräänlaista ristiriitaa kyllä havaittavissa puheissa ja teoissa. Se on yleensä, olen huomannut, että tämän koko niin kuin tiedostavan woke-liikehdinnän taustalla on tällainen hyvin vahva kaksoisstandardi tai kaksinaismoralismi, että he kuvittelevat olevansa jotenkin parempia ihmisiä ja heille on oikeutetumpaa silloin myös toimia hyvin, sanotaanko, moraalittomasti, jos se ajaa heidän mielestään hyvää asiaa. Esimerkiksi he itse harrastavat juuri sellaista leimaamista ja aggressiivista puhetta, josta he kritisoivat muita. No Twitterissä tämä ilmenee aika selvästi, että siellä on kyllä aika eri pelisäännöt riippuen siitä, että kenen puolella on. Ja totta kai siinä on vähän se riski, että aina tavallaan sen omalta puolelta ollaan valmiit hyväksymään asioita. Mutta sitten kun vielä ajattelee just sen, että on oikeasti muita korkeammalla tasolla ja tämä meidän totuus on nyt niin kuin se ainoa ja oikea, niin siinä vaiheessa mun mielestä ollaan aika vaarallisella tiellä. Samaa mieltä.